Mulle liikkuminen on enemmän kuin vain fyysisestä kunnosta huolehtimista. Pyörän päällä ajatukset nollaantuu, kun vauhti pakottaa keskittymään. Vaikka liikkeelle lähtö työpäivän päälle joskus tuntuu vaikealta, jälkeenpäin se ei ikinä kaduta. Mulle Vitae Pro on yksi niistä jutuista, jotka tekee siitä vähän helpompaa. Eläköön liikkumisen ilo. Vitae Pro tukee lihaksia, niveliä, sydäntä ja jaksamista. Hyödynnä tarjous ja tilaa Vitae Pro puoleen hintaan osoitteesta vitaepro.fi.